Todennäköisesti. Arvoa! Hei, hei, hei!
mia lopo, chyba. Ja brawa. Proszę. Jedzę lewo! Lewo, hupa, bądź! Pallo! E vai che va, bravo, e vai che va, e la vai che! Vai che la va! Kiinni vaan, hei! Yeah.
Thank you.
Jatka hyvä, Lauri. Perässä. On jatka. Sitten jatkuu. Thank you.
Vappu Astiva! Mennään!
uutta vaan, uutta vaan! Ja mennään, mennään! Apuasti Lauriotikkaa! Ei vaikeeks! Nyt on vaan, nyt on vaan! On ammattilaiset vasta amatöörit.
Tee vaan vaikeeks, tee vaikeeks. Pois tuo. Jättä! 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 Jättä